No niin, ja tervetuloa uuteen Minecraft-videoon. Ja kuten näette, niin virtaa tulee. Ja kuten näette, niin tuolla on sumua, koska me päivitin forken, niin me muistan asentaa optifineen uudelleen sen jälkeen. No joo, on tosi vähän tälleen huonoa tälleen hitaampaa tämä maailman latautuminen nyt. Kuitenkin. Ja sitten, kun leikutetaan tätä vaikka eteen, se liikkuu, mennään tänne, katsotaan, virtaa ei tule. Save and quit, single player, loading, virtaa tulee. Elikkä bugi on niinku tässä, oikeesti niin tiedä missä se on, mutta se on vaan silleen, että nää ei oo sille tavalla yhteen sopivia, että niin, niistä tulee vähän tommosia ongelmia. Tolleen kun niitä liikuttaa. Mutta se on kuitenkin tolleen suht helpohko korjata, että poistuu vaan ja se on siinä. Tai niinku sille save and exit. Ja menossa tonne Guharylle lataamaan sitä. Noin. Juu, siellä se mennään. Ja katsotaanpas muuten, että onks tuolla paljon polttoainetta vielä jäljellä näissä koneissa. Aika vähissä, pumpataanpas sinne vähän. Toi nyt on pukenut tossa niinku tolleen aina, mutta no, ja öljy on loppunut jo, elikkä nyt niin, tossa nyt nää toi, ja sitten tuo polttoaine. Ja sit tottakai mikä tuolla. Mutta niin, no, se nyt ei oo vielä lähiajan murhe. No, toi nyt tosta noin kohta puoliin. Tulee täyteen, että voi sammuttaa toi. Tänään se on periaatteessa se voi sitten päälle. Joo. Jätetään päälle, me ei siin tuo haittaaka. Ja mennään ylös ja jatketaan tätä vaikka niin, niin se ei silleen toimikaan. Elikkä requesting tool. Kaksi generaattoria. Neljä sirkuittia. Ja muut blokki. Kolme. Neljä. Ja tehdäänpäs nämä loput aurinkopaneelit. Noin, ja mä että nyt tulee virtaa, koska minä olen liikutellut tätä. Ja hetkinen. Laitetaanpa eteen. Näen, että virrantulo on pysähtynyt. Poistutaan alueelta. No. Oliko siinä joku tuossa lehmä tappanut itsensä? Noin, nyt on poistettu alueelta. Siellä ei ole tsunkkulaadereita mitään. Sitten kun mennään takaisin, niin toimiiko se? Toimiiko?
Kyllä. Elikkä joo. Tähän mä voisin tehdä semmoisen systeemin, että mulla olisi niinku vaikka Industrial Craftin teleportteri tässä jossain. Vaan sillä teleporttaan tonne ja takaisin. Ja sit se toimii. Elikkä niin. No. Jatketaanpa tätä ja todennäköisesti tarvin paljon lisää noita kovereita. Mutta no, niin. Ja nyt mun tähän tehdä seinän. Ja tehdään se tohon asti. Ja jahas, frameit loppu. Pyydetäänpä 8 stackia tikkuja. Osaisinko sitä tehdä tikkua osaa asti? Likkää hetkinen. Stacki. 2 stackia. Noin, nyt on pyydetty 8 stackia tikkuja. Me ajattelin, että se on nopeampi tolleen, kun rämpytellä sinne numerot. Niin paljon puuta. Niin paljon tikkuja. Joo, prässi aika vähis. Pitää tehdä laittaakin tekemään lisää. 1, 2, 3. Ne on vähän tinaa. No. Muutetaan vaikka nämä tinaks. Jaa, loput tonne. Noin. Jaa. Ja sit noin tonne. Heitän hiilipölyt tänne. Koblet tonne. Tikut. Prassit. Inventorus. Pitäis tehdä automaattisysteemi näillekin, mut ku. Niin. Ja sitten tehdäänpäs tähän vähän tämmöstä huonetta. Niin, ja miten se minerin joskus kans tonne. Mikä sit kaivaisit sulta sitä materiaalia. Jos. Sille ei päästy pitkälle. Ja niin, todennäköisesti tähän tulee seinä. Ja sitten katsotaanpas. Pyydetään nyt sillä aikaa toiset 8 stackin tikkuja. Käy 1, 2, 8, mennään 2, 5, 6, että tulee 4 stackia. 2, 5, 6, elikkä 4 stackia, 8 stackia, 12 stackia, 16. Kiitos. Ja se on ihan vaan sen takia, että niin mun ei tarvi uudestaan pyytää. Tai no, jos mun pitää pyytää vielä 8 stackia lisää, mutta niin. Ja rinne menee reilusti puuta. 6, 7. 8 tulossa. 4, 5, 6, 7, 8. Ja vähän näitä tänne näin ja noin.
suuntaan. Ja sitten laitan tänne näitä paikoilleen. Noin, frameit loppu. Täällä on tikkuja noin vähän, hetkinen. Okei. Okay. Mielenkiintoista. No, pyydetäänpä sit lisää. Hetkinen. No, pyydetään 16 täkkitikkuja. Pyydän sinne 1, 2, 8. Ai nyt siellä on, niin pyytää joku. Paljon siellä oli joku 5 stäkki. No pyytää 11 stäkki, elikkä. Tai 10. 2, 4, 8. Eiku. 5, 6, 8, 10. Joo, noin. Niin nyt tulee sieltä. Ja niin joo, jos tässä jätää kesken tonni, se varmaan sen takia lopetti sen tikkujen pyytämisen. Okei. Okay. Joo. Eli tää menee taajuudella 2. Ja taajuus 2 on tässä. Se on taajuus 3. Ja se on taajuus 2. Kun 29 on se puka. No niin, taajuus 3. Taajuus 3 on täällä. Onko se siinä? Taajuus 3. Ja ja täällähän on tämä. Eiku, aina se on tossa. No. Täällä on default road. Sinne ei oo tullut tikkuja. Elikkä sitten kun mennään tänne, niin tässähän ei oo sitä, elikkä miksi? Miksi se tuli tonne? Tai sit tässä on just joku bugi tässä versiossa. Pyytänpä nyt 8 stäkkiä tikkuja ja käydään kohta katsomassa. Elikkä 1, 2, 8. 2 stäkkiä, 4 stäkkiä, 6 stäkkiä, 8 stäkkiä. Ja niin. Elikkä tämmöstä näitä. Ja niin me ihan vielä tiiä. Oikeesti meillä ei ole mitään suunnitelmia tämän tästä niinku. Et me vaan nyt teen mitä nyt satun tekemäänkään. Joo. No. Ja käy se just hienosti. Niin me ajattelin, että tähän tulisi jotkut ikkunat ja ehkä tähänkin ja sit tänne. Tai me en tiedä, etteikö me vielä tuohon toisen huoneen. Mutta nytten, kuten näette, niin tähän pitäisi laittaa muutama paneeli. Ja plus täältä ei pääse mitenkään pois. Paitsi nyt pääsee. Elikkä minäpä laitan niitä paneeleja jonkun aikaa ja jatketaan sitten
Me tarvin kohta muuten uuden sahankin. Tää ei ole läheskään tarpeeksi. No niin, nyt on tää sisäpuoli varustettu näillä paneeleilla, mutta... Jep. Täällä on vähän tota pinta-alaa, eli tossa voi kestää jonkun aikaa. Ja niin, ja mobit ei vissiin voi kyllä spawnata näitten päälle, mutta valastan silti. Ja... Niin, käydäänpäs tuolla. Ehkä me pitäis nukkuu, mut... Ja... Mitten täällä ei ookaan mitään. Joo. No ei sit mitään. Jaa, täällä tavaraa tulee laavaselle ja... Jaa... Nukutaan. Jaa, sitten täällä 6. Ennen kuin me tälleen lennän, niin tommo ruoka ei kulu just yhtään. 14. 13. Ja sitten tämmönen näin. Siinä. Ja ampiaiset. Hoidellaanpas ne kuntoon. Meadows Tropical. Joo. Mhm. Ja hienoa. Poison. Common. Cultivated. Tropical Meadows. Forest. Cultivated. Meadows. Minuutti vielä. No. Niin. Laitetaanpas, tai kerätäänpäs täältä nää jutut. Ja. Onks täällä paljon? Täällä jonkun verran. Elikkä laitetaanpas hunajaa. Ja heittää nää tänne. Polminsa. Kyllä me nyt polminsaa kestää tätä. Elikkä... mitä niinku me tänne tekisin? Mä ajattelen, että jos me niinku... Ai niin, miksi mä laittanut lasit pois? Mitäköhän minäkin ajattelin? Että niin, niin... No, jos mä pääsin sisään tästä. Niin, niin... Ikkuna... Tai niinku tähän voisi tulla tämmönen ikkuna. Joo. Ai niin joo. Cover. No. Vähän vaikeet laittaa väliin. Noin. Nyt näkee hyvin ulos. Tällä taas lattiaan.
Niin lyö lattia, jos menisi tämmönen vieru. Nykysmaa. Se olisi kyllä mielenkiintoinen. Materiaalit, koska näitä on vähän ärsyttävä kraftata. Ei sen puolet olisi mitenkään arvokkaita. No, sovitaan, että sieltä tuli kaikki. Jaa, kovereita taas, jee. Ne on ihan laittaa. Etenkin kun käy tolleen niin kuin tuossa äsken. Noin, ja lasit. Joo, toki mielenkiintoinen. Ja sit kunhan me saan sen Optifinen takas asennettua, niin sit tää on vielä silleen parempaa lasia. Ettei oo näitä reunoja näkyvissä tolleen. Joo, laittaa nyt tuohonkin. Ensin löydän tuon Clystorin tuolta noin. Ja sitten tähän. Tämmönen aukko. Coverit. Ja ikkunat. Noin. Joo. Tässä näkee hyvin. Ja sitten niin tohon mietteen jotain. En tiedä vielä mitä. Ja joku tuu mieleen yksi juttu. Saha. Täällä siinä. Sahataanpa yksi tämmönen palikka. 4, 8. Joo. Laitetaanpa tämmönen tolle ilmaan. Sitten jos me laitan lasia tän joka puolelle. Joo, tämähän voisi olla mielenkiintoinen. Niinku tekee semmoset kopin niinku. Ja sitten on vaan joka sivun näillä peittän. Vai joo, tää pitäisi olla niitä ei kovereita, vaan paneeleja. Siellä. Siis niinku näitä. Koska niin, jos on noita kovereita, niin sillahan noi ei niinku nää frameit ei niinku liiku, koska ne hylki sitä toista tästä vieressä olevaa, mikäli onkaan. Joo, se on tyhjä. Joo. Void ring. Tattelit voin kuitenkin laittaa täältä pois, että niin. Ihan vaan sen takia. Joo, toi täyttyy tos hiljalleen. Tätäkin pitäisi käyttää jossain vaiheessa vähän lisää. Joo. Ai niin joo. Olisiko ampiais? Miten ne on hengissä vielä? Onko se kuukaava? Ei kovin kauan onneksi, koska pitää tuolla netheris käydä tekemässä yksi juttu. Ja niin, no, tän jakson voisit lopettaa tähän, ja niin kuin aina, niin
muista tykätä, kommentoida, subata, niin edelleen ja... Niin. Elikkä, hei hei. Pitäisikö muuten tehdä kattoikkuna? Sekin voisi olla aika mielenkiintoinen.